Tänään on sunnuntai ja viikon päästä lauantaina näytetään Chicago Rift-kisa. Ja tiedätkö mitä? No. Me ollaan ikinä saatu näitä porukkaa näin aikaisin niin tähän valmisteluun mukaan. Arvo, mitä se vaatii. No. Demekki-kuljettaja. Tänään me mennään testaa, että miten toi auto Skyline toimii toisen kuljettajan käsissä. Mä en ole ikinä antanut tätä autoa kellekään ajoa. Ja tää on ensimmäinen kerta, kun mä luovutan ton mun kultamussukan jollekin toiselle ajoa. Ja teen tämän tapahtuman takia, että saadaan siitä hieno tapahtuma. Onko se nyt korjattu Hyvinkään jäljiltä? On. Se on nyt korjattu Hyvinkään jäljiltä. Ja siellä oli simmilevyt, simmipalat on niin kun laitettu sinne nyt uudet. Ja vähän jotain pikkuhuoltoa tehty. Mutta kysyit minkälaisilla fiiliksillä? Ihan sillä itse asiassa luottavaisin fiiliksillä, koska on tosiaan ammattitaitoinen kuljettaja, on Euroopan parhaita jopa tunnettu maailmalla. Ja kun tämä on nyt tämmöiseksi isoksi tämä mennyt tämä touhu, niin tämä on nyt yksi osa sitä kokonaisuutta. Niin. Kohta te näette, kuka kuljettaja tulee ajamaan Skylinea. Penkki paikallaan, kiskot paikallaan. No niin. Suoraan ilman reikiä. Terve. Sä oot jo kotiutunut sinne. No kuule, mä oon kohta koteloitunut tänne, kun mä pääsin täältä enää pois. Siinä on iso ero, kun ajaa lähellä ja niinkö lähellä. Säätöpalo ja RP3. Mitä RP30? Kuinka se laulaa? No. Huomenta. 2 vai 3 vuotta. Mä ajan yksin tällä aina. No niin. Se ei vaatinut kuin yhden kunnianvieraan, niin se bussille käyttää, että bussi kerrankin täynnä. Jani. Juuri näin. Saat Jani kuvata videon. Ei saa. Jani on mysteeriahmo. Joo. Tämän mysteeriahmon vuoksi meillä on bussi täynnä. Jani tunnetaan toisella nimellä Mr. Laptop Magician. Koko ja matka jatkuu. Mihin päin me ollaan menossa? Me mennään nyt tankkaamaan itsemme ja ton kanisterit ja sitten mennään Joutsaan. Joutsaan mennään? Mennään. Mennäänkö me sutiin vai vetää vaan käsijarru? Me mennään jakaa näitä flyereita tonne Heinolan suunnille. Että apua. Kato, pojat siinä vähän touhuilee ja sitten tänne vähän ojo-ohjeita tällä meidän kuljettajalle, missä löytyy hallintalaitteet ja rata. Elikkä nyt meillä on tässä puolen tunnin päästään ohjaajakokous, katsastus ja käydään läpi vähän, että miten. Mitä sit leikitä? Joo, eli tervetuloa tänne Joutsaan. Ai me oltako vielä Chicago Riftissä? Ei, tää on tämmönen Chicago Riftin harjoittelupäivä täällä. Että, nyt sitten käydään tää ensin nää turvallisuusasiat läpi, että yritetään pysyä tässä asfalttialueella. Ja toi on kyllä paha. Joo, ja meillä on sitten maalattu tänne näitä erilaisia alueita, missä ajetaan sivuluisussa. Ja sivuluisussa? Sivuluisussa. Älä se oikein. Voi veli. Sitten meillä on tuossa kohta tossa. Mulla olisi oikein puhelin, niin jätkät varmaan jatkaa tästä nyt. Hetkonen, ootko sä menossa tonne? Ei toi Nikokaan halunnut ajaa tänään. Tai se mahu, ei se enää yltä ajaa, kun siellä on polkimet sen verran kaukana. Mitäs taas nyt näin on? Kokeillaan. Tää voi olla hauskaa, jos tää toimii tää homma, niin mennään vähän Chicagoon ajeleen. Se on siitä, että laturin pyörä oli niin pitu pyörä, että on pieni. Se onkin kaiken pidon sieltä pyörän. Tehosti ja toi on niinku virtalukko ns. Mitä? Mistä mennään kokonaan pääsee? Siitä lähtee ihan kaikki. Työntää sen verran vielä, mä koitan, että toi, että auto menee suoraan. Katsotaan ne pyörän kulmat. Se mitä se kaveri sanoi, että ratti on aika suora. Niin sanoi. Se ei oo ihan suora, mutta se on aika suora. Aika liki. Onneksi me jätään poikittain. Se on nolla Ackermani tällä hetkellä, niin se olisi ihan pieni harjoitus olla ehkä ihan ok. Joo. Ja 3 ja
7.3. Me ollaan nyt niinku taas. Mm-hmm. Eli takaisin. Pikkasen takaisinpäin. No vartti takaisinpäin. Niin. Tää auto siltä, et saa. No muistiinpanot. Mitäs lait? Otetaan taaksepäin auto, et saa ton teltan pois. Siinä on auton kuva. No vittu, ottakaa heti. Teettekö te aina tällaisen 4, sitten? 4, 7, tällaisen muistiinpainokirjaan. Näet on täällä. Tää rengasta ja sitten se lahti on aika liki semmoinen. Näet on Amerikka. Täältä löytyy. No hei, nyt nostetaan ylös. Missä mennään vähän tästä näin. Ottakaa loukut. No menee se. Menee, on näitä ennenkin tehty. Silloin mulla oli asiakas tuossa kyydissä ja vedin ylikulman, niin se oikein tarras silleen, niin kun, että se jäi silleen, niin kun, just huomasin, että siinä olisi tarvinnut olla vakaaja sieltä. Nyt ei se vaan mene lukkoon toi. Ai etupäin. Ohjaus. Ei. Mun mielestä se. Mutta voi, se, sekin on mahdollista. Sinä se ammattilainen on. Joko, se selvii. Menee paremmas kiinni. Mitä se RP kuulostaa? Ihan hyvältä se kuulostaa, täytyy myöntää. Jotain kohta miltä se kuulostaa, kun se rääkyy. Pysyykö se nipussa? Laitoin sen sinne kulmaan, että se on helppo ottaa siitä kiinni ja näpäyttää vaan. Hyvä. Appi. Hei, koko ajan kutkuttaa. Mitä jätkä ruunaa siinä? Appin Juho. Ei lasikuitu peikki, tää on kato metallirunkoinen, niin se... Hämärä tunne, hei. Eikö se tahallaan? Onko se hyvä vai huono tunne? En mä tiedä. Kyllä se tykkää. Kumpi? Joo, mä tämmöstä tunnetta aloittanut. Tää on ihan kiva tiimi. Laittaa jo lähtiäs lehtit ja vesipumpu vetää täysillä. Nousi saman tien tuonne, niin kuin tuon vedon aikana, niin oli ihan... Ai, lämmöt? Niin. Ai ole. En mä tiedä, jos noita on viin. No, ei kun siis, ne on automatiikka, mutta tosta saa niinku pakkoajon päälle. Et se ohittaa miltä se lämpötilaohjauksen. Ajettava. On ajettava. Moottori on ihan kiva. Häh? Moottori on oikeesti ihan kiva. Tossakaan kun ei tainnut paukkuakaan vielä, niin se herää. Herää aika hyvin, jos pidät näväistolle kaasun. Nytkin nousee vaan vesi. On vaan siellä joku ilmavuhto jo. Ensi purras otettu RP:stä. Kaksi itse tää versus RP, niin mikä on tota? No, meillä on aika hyvin toimiva paketti, mut siihen kun vertaa, niin ei oo yhtään huono. Tää on 0.4 pienempi. Niin on, joo. Se toimii kyllä yllättävän hienosti. Ei ollut paukkuukaan vielä päällä ja se kyllä herää ja se on semmonen tosi mukavan luonteen. Vähän saman luonteen kuin meidänkin moottori. No, se on tosi kiva. Pikkujutuilla varmasti saa ajettavan, ei niinku siittäkin. No niin juu. Jätkä duunas tähän sit tommosen radan. Joo, nyt otetaan tää special kuljettajakokous nyt vähän tälle ennakkoon. Saat ihan kisajärjestään tälleen spessuopastusta. Hyvä. Tää on hyvä, yksi veto vedetty autolla ja nyt ruvetaan ajaa rataa. Otetaan pieni kertaus siitä, että miltä se auto tuntuu nyt sillä ensimmäisellä kierroksella. Moottori tuntuu hyvältä, alusta OK:lta parannettavaa on. Ja muutama muukin pikkujuttu siinä on, mitä pystytään parantaa. Että kyllä mä uskon, että siitä voi saada ihan hyvin. Eli tässä samalla nyt, jos te haluatte kehittää jotenkin autoa, niin yksi tapahan on sitten tämä näin, että sanot auton toiselle. Mutta siis loppujen lopuksi tämähän on oikeasti aika olisi hyvä kehitys, että jengi vaihtaisi vähän niin kuin autoa. Niin sitten, mutta, ei aina tule kaikki mieleen, säkin on tajunnut samalla autolla niin kauan ja moni rakentanut sitä ja muuta. Niin
Katsotaan mitä tulee. Eli auto on nyt testattu ja se on niinku tontilla niin sanotusti, joo, alueella. On meillä vielä säädettävää, mutta on vielä vajaa viikkoa aikaa kuitenkin, että tänään on nyt sunnuntai ja kuitenkin vasta perjantaina pitää olla pelipaikoilla. Kyllä, ja sielläkin voisi vähän säätää vielä. Ensimmäinen, no on vähän kapeasti tuolla, että mä en tiedä toimiiko tämä, onko se liian lähekkä, että onko se samalla lailla kuin siinä, mutta puolessa välissä tuossa kiihdytyksessä on suunnilleen se entry, ja siinä on ohjaava keila tuossa tämä ensimmäinen perä siihen, ja sitten ensimmäinen clipin pointti on tuolla toi toinen rivi. Eli lähdetään tästä nyt sitten kiihdyttämään. Alueella, tuolla on ensimmäinen klippi tuolla. Eli tästä kun ottaa takapyörät, niin täytyy sitten asetella auto aika nopeastikin sitten tänne muurin suuntaisesti, että saa haettua ton. Se sitten kirraa tonne päin ja siinä sitten lopetus. Tää on aika iso. On se aika paljon isompi mitä mä olet. Mut täytyy uskoa mittamista. Siinä hyvin tehty. Mitä teet työksessä? Niin. Nelonen ja tällä puolella ottaa neloselle ja kiinni. Pelin kanssahan se pystyy sitten kuitenkin... Niin tää puoli vitosen ja toinen... Niin jos se sitä näyttää, mutta toinen puoli on se mihin se yleensä koko ajan on tällä ralla olla. Aika tiukalta näyttää noin mutkat, että tuleeko tätä ruveta ajaa täysin. Olen ottautunut kilpailuun ja mä en ole puhunut Juhasta vielä missään mediassa mitään. Niin ei vaiheta sitä mun nimeä. Mä annan Juhalle mun kypärä. Siis se on ihan sikasakallis sormus. Ei mulla oikeesti varaa tästä kellekään. Juha ajaa paremmin kuin minä. Mut se on hyvä, että sä ajaa meidän tiimissä nyt tän kisonni. Menikö hiina? Joo. Ei se vaan Se oli ihan hyvä. Toi oli niinku ok toi. Joo, mä vedin viimeisellä vähän niinku ylitte tarkoituksella. Jaa. Niin. Joo. Niin saadaan tähän vähän tilaa. Sit toi käsijarru pitäis olla niinku... Tos kohta. Kun olet käden nyt tähän, niin tos. Koris. Tohon kohdalle. Niin ja piirtää paikka. Joo. Kyllä mä niin tehdään. Se on järkevää. Se
aivan järkevää. Nissan Skylinella RP:n moottorilla. Sekin vielä. Milloin, oot sä nyt... Jani, laitako rajoittimen 9 000 vielä, niin aletaan pitää hauskaa. Kyllä. Nyt sehän siitä tuli kilpa-auto. Kymppi tarjottu. Kymppi tarjottu. Ei myyty. Meni hyvin. Nyt tuli vähän kylmät väreet jo. Juha osaa kyllä ajaa. Huhhuh. Ei muuta kuin vaan ajamisen. Ei, mä en niinku lähtis muuttaa mitään muut kuin vaan reeniin. Että... Nyt mä tein sen eron, että mulla oli koko ajan käsi tässä. Joo, että mä takia... varmasti löydän sen, niin sen takia se meni paremmin. Joo, sen... Pelottava hyvin osuu Juhalan lapaseen. Mutta kävi rajoittajalla kunnolla tossa, niin varmaan siinä lähtee. Se on aika herkkä lähteen antilakin jälkeen niin rajoittajalla, kun lähtee kaasuun, niin sitten käy pohjasta 3 naksua auki. Onko se ihan laitettu? Ota yksi vaan. Okei. Okay. Se... Mistä perämaahan ja sit se ei antaa sen tulla heti ylös. Minkä takia se kato lähtee? On sen verran tiukkaa, että sen ei pitäisi heilua. No, se, siinä on aikamoista voimakkuutta siinä vaiheessa. Niin no joo. Sulaa. Se sulaa se hiina. Se sulaa siis. No, onko se liian kireä? Onko tuo sama hiina vielä? Tää? Onko se vanha hiina missä? Oliko se sulamissa? No, siitä oli. Tossa. Siis siitä oli sellainen tommittava pätkä. Nyt se vetää sen ihan niinku... Mitä jos se on liian kireällä sitten? Se sen takia kuluu ja vinkuu. Mun mielestä se pohja, kun se on niin terävä, se damperin harja on niin terävä, niin se... Mm. Se... Niin. Nyt on ekstremeä kokeiltu. Mitä? Huomattavasti helpompi oli ajaa ekstremeen kanssa, kun tuon Westlakin kanssa. Se, että on sitä pitoa, niin se on niin paljon helpompi kontrolloi. Niin, että se liuku Westlakin? Se liuku jo liikaa ja se on vähän hankala selittää, mutta jos yleinen väärinkäsitys on, että tehdään liukkaita näistä autoista, mutta... Sitten taas se on tavallaan helpompi ajaa, kun on pitoa, niin se on parempi kontrolli. Ainakin mä pystyn viemään sitä paljon paremmin oikeisiin paikkoihin. Ei mitään isoa. Pieniä kulmien säätöjuttuja ja sitten noita jarruja täytyy kehitellä ennen ensi viikonloppua. Pikkujuttuja. Jos me otetaan tästä niinku yhteenveto nyt, että olisiko se näiden pienen muutosten jälkeen niin Lahteen vailla. No siltä se vähän vaikuttaa. Saadaan vaan ne jarrut keksittyä siihen. Sitten mennään Lahteen koittaa. Saadaan pitää showta yleisölle. No niin. Miltäs testit vaikuttaa? Kuumalta. Joo. Vanha Datsun 60 istuu hyvin käteen edelleen. Mites olettamukset versus nyt tää toteutunut testi tähän mennessä? Tai odotukset versus niinku toteutunut? Odotukset on ollut enemmänkin, että pysyy radalla. Mutta toteutus on enemmänkin, että jos kisaa lähdetään ajamaan, niin se kisa on se, mikä ratkaisee. Testi on semmoinen, että tutustutaan autoon ja katsotaan, mitä muutetaan ja tehdään. Tilanne ennen katastrofia.
Se pitää ihan sekunnin, että tollain. Oliko sulla päällä nyt tässä? Joo, se on. Joo, se on. Mitä se menee ylipaineen? Sä näkee tosta, osittu urassa se on. Ei tuu ylipaineille, mutta se on ihan se. Nyt oli jo puoli paaria melkein. Mikäs tää? Yhden täysin pystyy ajaa. Sairaan nopea missä. Tosiaankin, juu. Näyttäis maistu. Nyt se rupes menee niinku sen linjalla koko ajan. Joo, joo. Tuli se toistoa. Ja sitten se, että se tuota, puskuri on siellä, missä se haluut, niin joo. Kaikki jo menee tosta. Ei ota liikaa. Se lähtee kyllä helposti irti, me voidaan laittaa se minne se halutaan. Tietenkin mä tohon, että mä nyt puretaan. Niin hyvä kiinnikkeellä. Tää tulee sitä tonne, että valtu vaihe renkaat eka. Purkkaa tosta niinku. Maata sen nurkan matalaksi kokonaan. Niin kuin jostain tosta. Niin, sitten siinä on semmoista pykälää.